Huomenta kaikki kultamuskat, jotka kahtoo tätä videota. Tämä on tänään suuri päivä ja pitäisi nauhoittaa tuo, mikä se biisin nimi olikaan, Tracy ja Makin ja tuo on Hellbergin biisi. Unohtui hänen etunimensä. Toivo. Joo, Toivo Hellberg. Heidän 3 tekemässä biisiä. Minun rooli oli vaan niinku laulaa se. Oli vähän semmosia lihaskramppeja tässä, että en mennä saada unta aluksi. Kyllä sitten loppuyöstä. Heräsinkin liian aikaisin, että 5:30 heräsin, kun aamupalavasta 6:30, niin tässä ei vähän... Näytän vähän täältä pikkusen ryyhdeltä vähän harve homma, mutta pitäis kuvata someen jotakin. Joo, no ei tässä muuta. Tää on osuuspankissakin mutkas, sieltä saisiko sieltä fyrkkaa lisää. Joo. Super cool. Yeah. There was a Secret Service sniper that had the guy in his sights for 3 minutes. When I want to rush, you give just enough. I will be your diamond in the rough. See the mercy. How can you smile? Turn away my upside down. Okay, but you gotta sing the right lyrics. How can you smile? Turn my whole world upside down. It should be mine to hold. And how can it feel like my feet barely touch the ground? You make me want to know